Ajettiin tähän syrjäiselle tielle ja meidän auto hajosi tuohon vieressä. Ei vittu, tää olikin väärä elokuva. Morjesta! MC Mane Manchesterista. Ollaan tultu tänne Ylöjärvelle Iiron Kripseille vähän reenailemaan meidän 10V-kiertueen biisejä. Meillä on ensimmäiset bändireenit tulossa. Meillä on ensi vuonna iso kiertue. Mennään tsekkaan tuossa sisältä, minkälaista meininkiä me ollaan suunniteltu. Meillä on täällä... Mennään katsomaan sisälle. Meillä on vuokrattu äänentoistot. Meillä on ensimmäiset bändireenit 10 vuoteen. Tsekataan tänne näin. Täällä on Vainis, Inde, DJ Kalu. Mitä vittua? Mene tiedä, ulos, mene ulos. Mitä mun pitäis... Uudestaan. Ei, helvetti. Mennään sisään kattoo vähän. Mitä kaikkea siellä on? Hyvää iltaa. Missä ne pilviä perseet on? Siinä on Vainis. Kerro vähän meidän tulevasta kiertueesta. Meidän tulevasta kiertueesta. Tulevaa kiertuetta on myyty. Mitä siitä nyt? Sen te tuutte ehkä näkeen. Iso ehkä. Ja Iiro voi kertoa vähän meidän tulevasta biisilistasta. Minkälaista settiä tullaan kuulemaan? Tullaan kuulemaan mielenkiintoista settiä. Uusia mausteita, jotain sellaista, mitä me ei ole koskaan tehty. Ja joku lupas hei, jopa maksaa mulle tästä kiertueesta jotain. Joo, seuraava sitten Kalle. Kalle kertoo nytten, kun on ollut keikkoja niin paljon, niin mitä sä odotat tälle vuodelle? No ehdottomasti odotan sitä samaa vanhaa kunnon menoa. Samaa hyvää rataa, mutta se, että mä toivon, että tulisi yleisöä tänä vuonna. Mut hei, joo, tässä me reenataan. Meillä on 10 vuoteen ensimmäiset bändireenit. On muuten niinku setappia saa. Mutta oikeesti, ne on kyllä tilapäkylä ensimmäisenä. Mun mielestäni on siistiä, että me ollaan nyt tässä saatu vedettyä enemmän niinku suunniteltua konseptia kasaan enemmän kuin mihkään kiertueeseen aikaisemmin. Et ollaan otettu vanhoja biisejä ja semmosia vanhoja hittejä mukaan ja uusia biisejä. Ja niinku uutta ja vanhaa kasattu mun mielestä tosi hyvin tohon settiin, että saadaan niinku helkkari hyvä kokonaisuus ylipäätään keikoille. Kiva jäljellä tuhkaa, muistin kun on mustaa liikaa tuskaa. Kiva jäljellä tuhkaa, muistin kun on mustaa liikaa tuskaa. Mikä vittu se jatkuu tosta? Muistin kun on mustaa liikaa tuskaa. Mun aikani reikki, se mitä sit on jäljellä. Mua on viimeinen sävelmä. Eikö mitä vittu, mä menen nyt perinpäin. Muistin kun on menneisyyden hallussa. Muistin kun on mustaa liikaa tuskaa. Sinne hallussa miehestä raunion. Se on silleen, mitä me sen reilataan nyt, koska mä en muista kuitenkaan mitä se on biisissä. Kovat mustaa liikaa tuskaa. Haavussa miehestä raunio. Metalo sekä mieli on edelleen autio. Vittu varmasti epäröimää. Tuhkaa. Musti kovat mustaa liikaa tuskaa. Mennesyyden haavussa miehestä raunio. Jäljellä tuhkaa. Musti kovat mustaa liikaa tuskaa. Raikari. Kovat mustaa liikaa tuskaa. Mennesyyden haavussa miehestä raunio. Ei mitään, me nähdään keikoilla, toivottavasti. Ja toivottavasti tästä tulee hyvä dokkaripätkä teille ja käyttö monilla keikoilla. Korkeat odotukset on siihen, että saadaan vanhat massat liikkeelle, vanhat sedät takaisin aktiivisesti hyppiin lavalle niitä sellaisia biisejä, mitkä on jäänyt jo pois virallisista listoista. Keikoilla ja tota noin, mitkä on tälle uudemmalle sukupolvelle vähän tuntemattomampi, niin... Joku kanani tarpoo! On se viimeisen enää nyt en vielä mieltä! Ainota ystävä! Anna uudestaan! En tahdo menettää mun ainota ystävä! Mielimi syvennet valmistuu jo tulemaan! Juhlapuku hoteessani pukemaan! Ei, et sä puke, älä käytä tuota. Joo, kyllä tulossa on siisti kiertu, että tää on niinku ensimmäinen oikeesti kiertoa, mitä me ollaan suunniteltu etukäteen, mihin me ollaan satsattu ja mitä me ollaan niin kuin aina oltu sitä mieltä, että lahjat ovat reenaa, mutta nyt me ihan ekan kerran oikeasti reenataan jopa keikalle ja huomaa, että se on helvetin siistiä reenata ja se oikeasti niin kuin avartaa näkemystä ja saa uusia ideoita paljon tuossa tehdessä. Että kyllä tästä on tulossa hieno kiertoa ja tullaan pyöriin ympäri Suomen semmoisessa paikassa, missä ei ikinä olla oltu. Ja toivotaan, että jengi tulee mestoille. Ideana on tosiaan vähän fiilistellä vanhaa tuotantoa ja tuoda ihan uutta tuotantoa julki myös. Katsotaan, tulkaa kattoo itse, näette. On hengil, vielä on hengil, mutta kauan kun selvii. Kiinni sinne syrjälle, kippen vittu, oli väliä. Kiinni sinne.
risti naulitaan. Kesä hyvin naamaan karsaunitaan. Meillä on tulossa hyvää settiä vielä. Meillä on tulossa hieno kiertua. Meillä breikkaa on hyvin. Se on pääasia. Toivoisin, että sama meininki jatkuu ja päästään vielä kuitenkin isoille lavoille ja festareille. Hola! Hola, hola, miltä tuntuu? Tänään bändereeni. Vituttaako jo valmiiksi? Ei vituta, mutta väsyttää. Mit MC Mane Manchesterista? Vittu, se mitä vittu? Jengi, oikeesti kannattaa kuunnella Manchesteria ja kannattaa tulla keikoille, koska sitä ei koskaan tiedä, mikä maskid DJ Kalla on naamalla. Hei hei!